Bundesliigassa pelataan 40 minuutin erää. Erien välissä on 2 minuutin tauko. Puoliaika kestää 20 minuuttia. Joukkueella on käytettävissä 2 minuutin pituista aikalisää ensimmäisellä puoliajalla ja 3 toisella. Jos peli päättyy tasan, niin laitetaan peliin 5 minuuttia lisäaikaa ja pelataan niin kauan kuin jompikumpi voittaa. Tätä kutsutaan jatkoajaksi. Valmentaja ottaa aikalisän sen takia, että pelaajat on väsyneet tai yrittää piirtää jonkun kuvion, mikä se toteutetaan. Kyllä, minuutti aikaa siinä ja otetaan pieni vesihörppy siinä ja jaksaa sitten taas mennä. Ja valmentajathan siinä on paljon äänessä, jotkut pelaajatkin joskus jotain sanoo. Mm. Koripallossa on useita aikarajoituksia, joiden tarkoituksena on tehdä pelistä nopeampaa ja hyökkäysvoittoisempaa. Aikarajoituksia ovat muun muassa pallon siirtäminen puolustusalueelta hyökkäysalueelle, heittoyrityksen tekeminen hyökkäysalueella, eli hyökkäysaika. Pallon pitäminen, kun on tarkasti vahdittuna. Ja maalatun alueen sisällä pysyminen hyökätessä. Korskentän mitat ovat 28 metriä kertaa 15 metriä. Kentällä on merkitty muun muassa sivurajat, päätyrajat, puolenkentän viiva, keskiympyrä, 3 pisteen viiva, 3 sekunnin alue sekä vapaaheittoviivat. Koripallossa tehdään 3 eriarvoisia maaleja, eli korea. 1 pisteen saa, kun rikottu pelaaja heittää vapaaheiton sisään. 2 pistettä saa melkein kaikista pelitilojen koreista, esimerkiksi korin läheltä tai niin sanotulta puolietäisyydeltä. 3 pistettä saa, kun heittää 3 pisteen viivan takaa onnistuneen korin. Koripallopelissä on useita eri rikkomuksia, jotka keskeyttävät peli. Rikkomuksia ovat muun muassa pallon pomputtaminen rajan ulkopuolella, askelrikkomus eli pallo käsissä käveleminen, kaksoiskuljetus eli pallon kuljettaminen uudelleen tai pallon palautus omalle kenttäpuoliskolle. Rikkomuksista tuomitaan pallo vastustajalle. Koripallossa molemmilla joukkueilla on 5 pelaajaa kentällä. Ykköspaikan pelaaja on perinteisesti pelinrakentaja, kakkospaikan pelaaja on niin sanottu heittävä takamies, kolmospaikan pelaaja niin sanottu pieni laituri, nelospaikan pelaaja niin sanottu iso laituri ja vitospaikan pelaaja niin sanottu sentteri. Kannattaisi olla aika tarkkana. Aatu Kivimäki, Salo Vilpas. Kyllä mä Aatun kanssa on pelannut ja totta Aatu on ihan kova. Niin, no mitä niin mä tiedän Koivisto on vaan aina luottaa. Topias Palmi, my boy. Topias Palmi. Shout out. Timi Heinonen. Pakko sanoa Konkari, Tukka Kotti. 350 maaottelua. True. Pelaaja ei saa pitää kiinni. Törmätä. Kampata. Työntää. Tai estää vastustajansa etenemistä ojentamalla käsivarsiaan. Käyttämällä olkapäätään, lantiotaan tai polveaan. Virheitä voi myös tapahtua hyökkääjälle, kun hyökkääjä törmää paikallaan olevaan puolustajaan. Teknisen virheen voi aiheuttaa esimerkiksi kiroilu sekä väitteleminen toisen pelaajan tai tuomarin kanssa. Tuomari, joku roti nyt, toi on virhe! Epäurheilemainen virhe voidaan tuomita, jos pelaajan tekemä virhe on tahallinen yritys vahingoittaa vastustajan pelaajaa. Teknisen virheen tapaan tällaiset virheet johtavat vapaaheittoihin ja 2 virheen tapauksessa ulosajoon.
Blokki. Screeni. And one. Takaovi. Kolmonen tai kolkki. Donkki. Tehän jätkät silleen, Fifi, vedässä Iverson katti, Teemu, tuussa baseline exitillä, nouset zipperistä, ota pallo, sulla on kaksi pelaajaa liftipuolella ja isomies slippaa aikaisin korille. Korisliiga on miesten pääsarjassa Suomessa ja sarjassa pelaa 11 joukkoa. Runkosarja pelataan nelinkertaisena sarjana ja jokaisella joukkueella tulee 40 ottelua. Runkosarjan 8 parasta joukkuetta selviää pudotuspeleihin. Viimeiseksi jäänyt joutuu liigakarsintaa. Mestari odottaa tietenkin imoittu panteripatsas. Salon Vilpas. Katoja. Kaarina Ura. Tarkoitko sä urabasketti? Ai niin, urabasketti. Mun poikahan pelaa urabasketissa. Ah, okay. Aloitti siellä. BC Nokia. Seagulls. Korikooprat. Viime vuoden mestari. Kuka voitti meidät finaalissa? Karhu. Kyllä, kauhean karhu. KTP. KTP, niin. Kouvola. Kouvot. Kouvot. Kyllä. Kori Hait. Pyrintö. Tampere. Teidän avausvastustajat. No niin, totta.